Alisa Vainio, HCR-voittajana. Millaista suoritusta lähdit tänään hakemaan ja miten se toteutui? No siis en lähtenyt oikein hakemaan niinku mitään, että sovittiin vaan Samin kanssa, että tullaan juokseen. Tämä on niin hieno tapahtuma ja Suomen mittapuulla tosi iso, niin ajateltiin vaan, että lähdetään niinku nauttimaan fiilistä. Oliko aika sulle sitten? Oletko tyytyväinen aikaan? Mä en ole ihan varma mikä se on, mutta ei mulla nyt silleen ole sillä väliä. Joo, juoksit hienon ajan Kööpenhaminassa, niin miten kuvailisit kuntoasi tällä hetkellä? No mä sanoin, että ihan semmonen nousukunto, että me on nyt saanut tehty hyviä treenejä, meillä ei ole startteja oikeastaan alla ja ei ole hirveästi semmoisia tehotreenejä alla, niin nyt kun saa niitä alle, niin me uskon, että se lähtee tosta parantuu aika nopeasti, tai ainakin toivo, ja ollaan niinku just valmentajakin kai juteltu siitä, että semmoinen suunnitelma, mutta ihan hyvä kunto ja semmoinen fiilis. Minkälaiset sääolot oli reitillä tänään sun mielestä? Haittaisiko tuuli esimerkiksi? No oli aika tuulinen sää. Harmi ei tullut mitään leijaa mukaan, niin olisi voinut lennättää leijaa tuossa samalla. Mutta muuten ok keli vai? Joo, no oli ihan hyvä, että aurinko paistoi, niin se on ihan kiva. Ja arvokisavuosi nyt on kova nytten edessä, niin minkälaisia tavoitteita nytten kautta eteenpäin? No nyt se aika pitkälti määrittyy siitä, että tuleeko sieltä olympialaisista paikka vai ei, että sen mukaan sitten tehdään ratkaisuja jatkossa. Mutta tarkoitus varmaan nyt saada vähän vauhtia lisää. Niin. Ja sitten just kisat määrittyy sen mukaan, että tuleeko sitä paikkaa vai ei. Noora, 4,5 tänään. Minkälainen välipala puolimaraton on ultrajuoksijalle? No oli kyllä tänään aika kovaa raastoa, että niin kuin sanoin, että on tosi tyytyväinen, jos on tosi väsynyt tämän viikon jälkeen, niin tämä kyllä kruunas aika hyvin, että sain kyllä aika kivasti juostua ja mun mielestä reitti on kyllä kiva haastava, että se ei päästä juoksijoita kyllä helpolla. Millaisiin ajatuksiin lähdit kisaan ja miten toteutui? No, mä olin aika realisti, että mä ajattelin, että on aika hyvä päivä, jos toi 1.20 alittuu tänään. Että mitäs, olikohan se 1.21 ja risat taisi olla tänään aika, niin aika semmonen mitä ajattelinkin, että se lopputulos tulee olemaan. Miltä se vaikutti säätila reitillä? Oliko jotain havaintoja siitä? No tuulista oli ja näin, mutta aika lämpöinen. Itse odotin, että olisi ollut ehkä vähän viileämpää. Että mä aina lähden varmuuden vuoksi pitkissä, että mä en ikinä halua paleltua tai että pintaverenkierto menee huonoksi kesken kisan. Minkälainen puolimaraton on suorituksena ultrajuoksijalle, että kuvaile niitä eroja niin kuin sun päämatkoihin? No, sanotaan, että tässä ollaan silleen tosi epämukavuusalueella, että tänään varsinkin se oli semmoista raastoa. Että onhan se vähän semmoinen ehkä sprinttimatka, että verrattuna sitten vaikka maratoninkin, että sekin on aika lyhyt, mutta joo, oli kyllä hyvä kova treeni tänään. Millaiselta kunto tuntuu nyt ja millaisin ajatuksin suuntaat sitten loppukauteen? No kunto on kyllä yllättävän hyvä, että tämä oli ihan hyvä veto mun mielestä tämän treeniviikon päätteeksi, että siihen peilaten on kyllä tosi, tosi tyytyväinen ja tiedän nyt kun pääsee tuonne Kreikkaan taas lämpöiseen treenaamaan, niin uskon, että ollaan ihan hyvissä asemissa. Ja minkälaisia päätavoitteita tälle vuodelle? Eli sitten seuraava kisa on 9.6. Etelä-Afrikassa toi 85 kilometriä Comrades Marathon, eli se on sellainen ylämäkikilpailu ja se on niinku toinen tämän kauden päätavoitteista. Ja sitten syyskuun lopussa on Spartathlon 246 kilometriä, se on sitten kruununa tälle kaudelle. Oskar Holmström, toinen Helsinki City Marathonin voitto sulle. Minkälainen kilpailu oli tänään? Kiitos, oli oikein onnistunut juoksu ja kaikin puolin onnistunut tapahtumana ja kiva päästä taas kilpailemaan niin. Minkälainen oli säätila mielestäsi? Aika kolealta tuntuu ainakin täällä stadikalla.
Hieno keli oli ja kiva, että on aurinkoista ja lämpötila ihan ok. Ehkä vastatuuli oli kyllä aika kova, että ylämäki vastatuuli, kilsat kyllä aika armottomia, mutta muuten kyllä toisaalta myötätuulta vika viimeisellä vitosella, niin se tietysti henkisesti aina auttaa. Niin. Miltä kunto tuntuu näin keväällä ja minkälaisia suunnitelmia sitten tälle kaudelle jatkossa? Kunto tuntuu ihan hyvältä, että tietysti aina vähän vaikea sanoa aina talven jälkeen, kun on joutunut aika paljon matolla ja sisäradalla juokseen, niin että mitä se sitten niinku tavallaan maan tiellä sitten tarkoittaa, mutta kyllä tuntuu, että on ihan hyvä vire päällä ja tästä ihan hyvä jatkaa, että ei ehkä ihan ollut tason miesten puolella ehkä niin kova tänään kuin mitä olisi ehkä toivonut, että mutta muuten kiva päästä juoksemaan ja varmaan tästä nyt jotain lyhyempää kisaa, nyt puolikasta ja kymppiä, mitä nyt löytyy täältä PK-seudulta. Ja sitten varmaan jotain nopeampaa maratonia syksyllä nyt viimeistään ja SM-maraa ja nämä pakolliset.